Me ollaan totuttu ajattelemaan, että ulkonäöllä on merkitystä parin valinnassa. Hyvännäköisinä pidetyillä ihmisillä on niin sanotusti eniten vientiä, ja tätä pidetään usein luonnollisena. Hypervisuaalisessa ja kulutuskeskeisessä kulttuurissa ulkonäöllä on kuitenkin muutakin merkitystä kuin vain se, että ketkä päätyvät parisuhteisiin ja keiden kanssa. Ulkonäkö vaikuttaa esimerkiksi siihen, kuka tulee valituksi tiettyyn työpaikkaan, keiden kanssa solmitaan ystävyyssuhteita, minkälaista palvelua kukin saa tai saako palvelua ylipäätään, tai vaikka siihen, kuka tulee valituksi eduskuntaan. Ulkonäöllä on siis hyvin moninaisia taloudellisia ja sosiaalisia seurauksia. Eli toisin sanoen ulkonäkö vaikuttaa hyvin monin tavoin yksilön taloudelliseen ja sosiaaliseen menestykseen, rakentaen usein näkymättömiä esteitä yhtäällä samanaikaisesti avaten ovia toisaalla. Me ihmiset annetaan ulkonäölle sen saama arvo.